Mun nimeni on Niina Elomaa ja mä toimin S-ryhmässä vastuullisuusjohtajana. Mä olen Juha Nousiainen ja työskentelen tuolla Valiolla ja mun vastuulla on osana Valion isoa vastuullisuuskokonaisuutta meidän ilmasto-ohjelma. Se on tosi tosi tärkeä asia, se maaperä ja oikeastaan koko olemus, mitä se tarkoittaa se maaperä. Et sieltähän se lähtee se ruoantuotanto liikkeelle sieltä maaperästä. Että meillä on sitten S-ryhmässä lähdetty miettimään oikeastaan tätä teemaa hyvin paljon myös meidän oman ilmastotyön kautta ja sitä, että mitä se ilmasto meille tarkoittaa. Tietenkin siinä on ollut isossa roolissa myös meidän ilmastotavoite olla hiilinegatiivinen 2025 ja se tarkoittaa paljon tekoja ja niin kuin sitä oikeastaan yhteistyötä sitten sen koko ketjun kanssa siitä, että mitä pitää tehdä ja siinä maaperä on keskeisessä roolissa tietenkin. Aivan. Varmaan hyvin, hyvin tiedät ja aika kunnianhimoisella tavoitteella vuoteen 2035 mennessä haluamme olla koko arvoketjun osalta myöskin hankintojen osalta hiilineutraali. Ja tässä työssä meille myöskin tämä maaperä. Mm. Maaperä on ehkä kaikkein keskeisin kysymys kahdella tavalla. Sekä maaperän hiilinieluna että monimuotoisuuden lähteenä, että sitten näiden meidän turvemaiden hiilivarantojen säästäminen niin pitkälle kuin se on erilaisilla viljelytekniikoilla mahdollista. Ja tässä kyllä varmaan sitten koko ruokaketjun yhteistyö tähän maaperään liittyen niin hyvinkin selkeästi niin kulminoituu, kun puhutaan siitä, että mitenkä ruokaketju, maatalous voi tuoda osansa tähän ilmastohillintään ja parantaa mahdollisuuksia tulevaisuudessa tuottaa ruokaa. Se on ihan totta ja tuo on tosi mielenkiintoista ja tosi tärkeä asia, tuo yhteistyö ja tuo arvoketju, mitä mainitset, niin mitä te olette konkreettisesti tehnyt sit niin kuin tavallaan tämän ketjun kanssa ja teidän tavallaan tuottajien, maidon tuottajien kanssa? Me aloitimme tämän maaperään liittyvän työn oikeastaan sillä tavalla, että me kasasimme tällaisen asiantuntijakehitystutkimuskokonaisuuden tällaisen ison karpohankkeen ympärille. Jota sitten Business Finland lähti hienosti sitten tukemaan ja myöskin rahoittamaan osaltaan. Ja nyt osana tätä kehittämis- ja tutkimuskokonaisuutta niin aloitimme sitten yhdessä PSAG:n kanssa sitten viljelijöiden koulutuksen liittyen tähän hiiliviljelykokonaisuuteen. Hiiliviljelystä puhutaan paljon. Siinä on oikeastaan voi sanoa näin, että siinä on paljon vanhaa, siinä on myöskin lainattua ja sitten siinä on uutta. Niin, että niin. Tämä on vähän tällainen niin. Niin kuin kokonaisuus ja oikeastaan se idea näissä koulutuksissa, jota me olemme nyt sitten tuonne viljelijäkenttään meidän omistajayrittäjille suunnanneet, niin on se, että me saamme aikaan konkreettisia toimenpiteitä. Viljelijät lähtevät katsomaan niitä omia viljelylohkojaan sillä silmällä, että mitä he voivat siellä tehdä paremmin. Toki maitoketjun vahvuus on se, että meillä suuri osa pellosta on nurmella ja nurmi on nyt sitten ehkä hiilensidonnan kannalta ehkä se kaikkein niin kuin tavallaan eniten mahdollisuuksia tuova viljelykasvi. Joo, se on tosi mielenkiintoinen ja sitten se on mun mielestä upeaa tässä maaperätyössä. Kun ajattelee sitä, että se on sitä maaperän niin kuin kasvukunnon parantamista ja sitä tuottavuuden parantamista, se on sitä vesistönkin parantamista, se on ravinteet paremmin käyttöön, luonnon monimuotoisuus hyötyy, ilmasto hyötyy ja sitten tietenkin se, että se viljelijä hyötyy, niin se on kyllä tavallaan hieno kombinaatio. Tässä on tosi hyviä asioita tuot esille ja tässähän niin kuin viljelijän näkökulmasta ilmastokeskustelussa on se hankaluus, että hyvin helposti käy valitettavasti niin, että sitä alkutuottajaa syytetään sitten vähän tai syyllistetään ilmastonmuutoksesta. Ja se on alkutuottajan elinkeino ja nyt sitten se meidän haaste onkin löytää sellaisia
ilmastohillintäkeinoja sinne alkutuotantoon, jotka samalla parantavat sitä maaperää, parantavat sitä monimuotoisuutta ja myöskin parantavat sitten sen alkutuottajan mahdollisuuksia sitten harjoittaa sitä elinkeinoa kannattavasti. Mm. Kyllä hiiliviljelyperiaatteet oikein toteutettuna, niin minun mielestä täyttää kaikki nämä kolme elementtiä. Niin kuin vastuullisuudessa yleensäkin meillä on sosiaalinen vastuu, ympäristövastuu ja taloudellinen vastuu. Just ei näin. Näitä asioita voida toisista erottaa. Se on ihan totta. Ja se on toisaalta mun mielestä niin kuin ehkä tässä jo aiemminkin juteltu toi yhteistyö, niin siinä on kyllä se, että ei se kaipaa sitä, että ketään syytetään tai muuta. Et meidän pitää vaan yhdessä miettiä niitä keinoja. Miten sä näet muuten, Juha, niin kuin nyt me kaupan edustajana, niin miten sä näet meidän roolia tässä? Mitä sä ajattelet siitä? No, kun ajattelee koko tätä ruokaketjua, niin se alkaa sieltä alkutuotannosta tai oikeastaan alkutuotannon panosteollisuudesta ja päätyy sitten sinne kuluttajien ruokapöytään ja jääkaappeihin. Ja oikeastaan nyt kun puhutaan ruokaketjun ilmastotyöstä, mitä me kaikki tässä yhdessä teemme, niin kyllä siihen kuuluu se kuluttajan ikään kuin rooli myöskin. Ja ehkä kaupan tavallaan niin kuin roolin näen ehkä sen, koska kauppa on se ensimmäinen kuluttajakumppani tässä ruokaketjussa, kun lähdetään sieltä taaksepäin kulkemaan tätä ketjua. Toki me omalta osaltamme myöskin me haluamme sitten sitä kuluttajaviestintää ja meidän asiakkaille viestiä näistä asioista ja yhdessä keskustella, mutta ehkä kaupan rooli on juuri nimenomaan se linkki sinne jokaisen meidän kuluttajan ruokapöytään. Joo, se on tosi kiva kuulla, että ajattelet tuosta noin, koska mun mielestä on todella tärkeää myös se, että me kerrotaan kuluttajille niin kuin näistä asioista ja viestitään niistä, vaikka se ei aina välttämättä ole kauhean niin kuin helppo, onhan siinä haasteita. Ja sitten se ehkä, että täytyy kyllä sanoa, että kyllä kuluttajat on niin kuin yhä kiinnostuneempiakin näistä asioista, että ilmasto on tosi tärkeä asia niille, se, että millä tavalla ne pystyy itse omilla valinnoilla vaikuttamaan. Ja sitten toisaalta, niin kuin mä oon nähnyt semmoisen, voisiko sanoa haasteen tässä asiassa, että kuluttajat on kyllä aika nopeita siellä niin kuin kaupassa tekemään sit niitä valintoja. Et niillä ei kyllä ole kauheasti aikaa miettiä niitä tuotteita ja tutkia niitä silleen siinä, että siinä on myöskin paljon sitten tekemistä, että me saadaan se viesti menemään sillä lailla sutjakkaasti perille. Että itse olen pohtinut myös sitä, että digitalisaatiolla on varmaan tuossakin merkitystä ja kaikki ei tarvitse laittaa ehkä pakkaukseen. Ja tämän tyyppisiä asioita. Niin, pakkaukseen mahtuu määräänsä enempää, ei siihen mahdu tietysti. Tämä on hyvä, että otit tämän tiedonvälityksen ja viestinnän niin kuin esille, koska mä näen vahvasti, että se on osa vastuullisuutta. Kyllä. Tänä päivänä niin tietoa, erilaisia tietovyöryjä suorastaan on joka suunnasta kuluttajankin tarjolla, jos kuluttaja haluaa ikään kuin sitten sitä tietoa kuunnella ja käyttää hyväkseen, mutta se ehkä kuluttajan kannalta ja myöskin meidän ruokaketjun toimijoiden kannalta on tärkeää se tavallaan sen tiedon lukutaidon niin kuin opettaminen. Ja se on niin kuin just se vastuullisuuden osa-alue, että me opetamme ja tietyllä lailla viestimme sillä tavalla kuluttajille, että he osaavat sitä tietoansa sitten hyödyntää, jota on kyllä kieltämättä aika paljon tarjolla. Joo, ja sitä on niin paljon tarjolla, että se tuntuu välillä todella niin kuin vyöryltä ja hyökyaallolta. Mutta ehkä tässä on hyvä, jos miettii sitä VSAK:n kanssa, missä sekä niin kuin Valio että S-ryhmä on ollut mukana tämän e-opiston hyödyntäminen. Siinähän on siis tarkoitus kouluttaa viljelijöitä, mutta samalla siellä niin kuin kerrotaan myös niin kuin hiiliviljelystä ja uudistavasta viljelystä myös kuluttajille. Et musta sekin on niin kuin hieno kombinaatio, että tuodaan sekä kuluttajat että sitten viljelijät siihen tavallaan siihen samaan platformiin. Hieno idea tämä e-opisto niin kuin tämmöisenä oppimisalustana, joka kokoaa ruokaketjun eri toimijoita saman pöydän ääreen virtuaalisesti. Aivan hienoa, että meillä on tällainen innovaatio tehty ja oikeastaan mekin ollaan keskusteltu, että tuskin maltamme odottaa, että päästään tavallaan hyödyntämään tätä alustaa yhdessä.
Ja mekin olemme aloittaneet nämä hiiliviljelykoulutukset tavallaan tämmöisinä perinteisinä lähioppimisjaksoina suunnattuna meille yrittäjille. Mutta tällaisella digitaalisella alustalla, työkalulla, mehän moninkertaistamme sen vauhdin, millä me voimme sitten asioita viedä eteenpäin. Että tämä on aivan huikea juttu. Niin, ja toisaalta sitä voi miettiä myös niin, että sinne pystyy sitten aina laittaa uutta, koska kun tutkimus kehittyy ja tieto lisääntyy, niin me pystytään ehkä sitten sinne tuomaan se uusi tieto myöskin näkyville ja viemään niin kuin asioita koko ajan tavallaan eteenpäin, koska tässä on tosi paljon asioita, joita meidän pitää vielä myös tehdä niin kuin eteenpäinkin. Hieno huomio tuo tutkimuksen ja asioiden kehittyminen. Meillä itse olen ajatellut sitä, että täällä maatalouspuolella maaperätutkimukseen ja sitten maaperän ja ilmaston vuorovaikutukseen ollaan nyt ehkä 5 vuotta niin kuin panostettu, ja sitten tuolla metsäpuolella on tehty varmaan 20-30 vuotta. Et meillä on tässä niinku kirittävää, ja tämän takia nämä meidän oppimisalustatkin on hyviä, että ne on sillä lailla hyvä, että ne on joustavia ja mahdollistaa sen uuden tiedon tavallaan hyödyntämisen. Sitä syntyy. Tällä hetkellä meillä on Suomessa 50 intensiivi maaperätutkimus yksikköä, jolla voidaan maaperän ilmaston vuorovaikutusta tutkia. Ja nyt sitten esimerkiksi meillä on tullut sitten tuonne meidän valiolaisille maitotiloille jo näitä tällaisia tutkimus- kautta sääasemia, joilla voidaan tehdä sitä samaa. Joo. Ja nyt kaikkien näiden määrien yhdistäminen tämmöisellä digitaalisella alustalla niin on tosi hyvä kyllä, mahdollisuus kyllä. Viedä asioita eteenpäin. Se on just näin. Ja sehän on tosi tärkeää myös, että me niin kuin pohditaan sitä tutkimusta ja maaperän hiilensidontakykyä, kun yksi semmoinen tärkeä asia tässä meidänkin tavoitteessa hiilinegatiivisuudessa on se, että se tarkoittaa myös niin kuin sitä kompensointia. Ja meistä olisi aivan loistavaa, jos me pystyttäisiin tulevaisuudessa saamaan semmoiset mekanismit, että tuo maaperän hiilensidonta voitaisiin niin kuin kompensaationa myös hyödyntää. Että sehän olisi aivan mahtavaa. Niin kuin, ja tavallaan saataisiin tämä ympyrä sulkeutumaan myös sitä kautta. Ja mä uskon, että se kiinnostaa myös niin kuin kuluttajia tämmöisenä kompensaatiomahdollisuutena. Joo, siis mä tervehdin myöskin suurella ilolla sitä, että tämä kompensaatiomarkkina on niin kuin kehittymässä. Okei, meillä on siellä tehtävää kyllä. Näiden menetelmien luotettavuuden, niiden lisäisyyden, niiden pysyvyyden joo, varmistamisessa, kyllä. Ja se on niin kuin tietysti oleellista tässä. Eräs asia, jota olen miettinyt tässä, että me puhutaan paljon hiilensidonnasta, ja se on niin kuin tosi tärkeä juttu, että me saamme tuolta hiiltä pois tuolta ilmakehästä, jota on kieltämättä sinne liikaa niin kuin päässä, mutta sitten ilmaston näkökulmasta myöskin näiden päästövähennysten tavallaan kreditointi on aivan yhtä tärkeää. Ehdottomasti. Eli se on, itse näen, että se on myöskin meille mahdollisuus, se on vielä ehkä vielä niin kuin tässä tulevaisuudessa niin kuin hyödynnettävä. Mutta oikeastaan sitä voisi summerata silleen, että me tarvitaan ne kuluttajat, me tarvitaan ne tuottajat, me tarvitaan yritykset mukaan ja me tarvitaan se tutkimus mukaan. Et senkin takia tavallaan voi ajatella, että tämä koko VSAG-yhteistyö ja Carbon Action on niinku huikea juttu, koska me ollaan nyt onnistuttu luomaan tavallaan tämmöinen platformi, jos me kaikki voidaan olla yhdessä viemässä sitä asiaa eteenpäin. Et ilman sitä yhteistä tekemistä, ei se ehkä synny. Näin on, ja tästä me mennään eteenpäin. Ehdottomasti, näin me tehdään. Kiitos.